Moi! Tällä koealalla kasvavat taimet on tuotettu metsänjalostusohjelman huippupuiden välisistä risteytyksistä alkiomonistusta hyödyntäen. Metsänjalostuksen tavoitteena on varmistaa yhtä lailla korkealaatuisen puuraaka-aineen saatavuus kuin metsien säilyminen terveinä muuttuvassa ympäristössä myös tuleville sukupolville. Luonnonvarakeskus toteuttaa metsänjalostusta Suomessa viranomaistyönä. Metsänjalostuksen 3 keskeisintä tavoitetta on parantaa metsien viljelyvarmuutta, kasvua ja laatua. Viljelyvarmuudella tarkoitetaan tässä yhteydessä laaja-alaista mukautumiskykyä erilaisiin ilmasto-oloihin, tautien ja tuholaisten kestävyyttä sekä hyvää ympäristöolosuhteiden vaihtelun sietokykyä. Alkiomonistus on kasvullisen lisäyksen menetelmä pistokaslisäyksen ja varttamisen ohella. Kasvullista lisäystä hyödynnetään metsänjalostuksen eri vaiheissa. Alkiomonistuksessa siemenalkiosta aloitetaan laboratoriossa solukkoviljelmä, josta voidaan tuottaa kasvullisia alkioita, jotka ovat perimältään identtisiä kantayksilön kanssa. Näistä alkioista kasvatetaan solukkotaimia. Solukkoviljelmät voidaan syväjäädyttää nestemäisessä typessä, joka mahdollistaa lisäysaineiston varastoinnin vuosikymmeniksi. Syväjäädyttämällä lisäysaineistoa voidaan esimerkiksi turvata harvinaisten ja arvokkaiden perintötekijöiden tai jopa kokonaisten puulajien säilyminen uhkaavilta tuhoilta ja taudeilta, tai varastoida lisäysaineistoa siitä tuotettujen taimien kenttätestauksen ajan. Tämän koealan puut on istutettu 10 puun ruutuihin havainnollistamaan perinnöllisiä eroja. Jokaisessa ruudussa olevat puut ovat peräisin samasta solukkolinjasta, jota on varastoituna myös syväjäädytettynä. Solukkolinjojen väliset erot kasvussa näkyvät nyt 7 kasvukautta kasvaneissa taimissa. Laatuominaisuuksien erojen selvittäminen vaatii pidempiaikaista kenttätestausta. Samaa alkuperää olevia taimia testataan useilla eri kohteilla olevissa kokeissa, jotta tulokset ovat yleistettävissä. Kenttätestaustulosten perusteella metsänviljelyyn tuotettaviksi valitaan parhaat solukkolinjat. Perinnöllinen monimuotoisuus turvataan valitsemalla yhtäaikaisesti viljelyn useita kymmeniä, jopa yli 100 solukkolinjaa, jotka ovat peräisin lukuisista eri puista. Punkaharjun puulajipuistossa kasvaa parikymmentä erilaista kuusen erikoismuotoa. Erikoismuodoksi määritellään ulkoasultaan lajinsa tavanomaisesta edustajasta poikkeava yksilö, jonka ulkoasun on oltava perintötekijöiden ansiota, ei olosuhteiden aiheuttama. Kuusen erikoismuodot ovat ulkoasultaan erittäin vaihtelevia aina matalakasvuisista pöytä- ja kääpiökuusista tiheäkasvuisiin tuulenpesiin ja kartioihin, hoikkiin surukuusiin sekä kummallisiin käärmeisiin ja kauniisiin puna- ja kultakuusiin. Erikoismuodot ovat koristeellisia ja hyvin näyttäviä erityisesti kasvettuaan suurikokoisiksi. Nykyisin erikoismuotoja käytetään esimerkiksi viherrakentamisessa ja kaupunkien puistoalueella korvaamaan heikommin pohjoisiin oloihin sopeutuvia ulkomaalaisia lajeja ja lajikkeita. Erikoismuoto-ominaisuudet ovat usein perintötekijöiltään väistyviä, jolloin erikoismuotoisen puun jälkeläiset edustavat lajinsa valtavirtaa. Tämän vuoksi erikoismuotoja lisätään kasvullisesti esim. Vartteesta pistokkaina tai solukkoviljelyä hyödyntäen.